Joo, tässä taas. Silloin kun se rahtilaiva meni poikittain Suetsin kanavassa, niin sehän aiheutti maailmantaloudelle pikkusen ongelma ja vähän viivästyksiä ja menetyksiä aika monelle. Ja kaikki mikä ei tapaan, niin nostaa vakuutusmaksuja, joten siinä tuli aika iso ongelma. Nyt Yhdysvalloissa on alkanut tulla toinenlainen ongelma. Esimerkiksi tuolla länsirannikolla iso osa noista konttilaivoista, ne seisoo satamissa. Ja jotkut sanoo, että kymmeniä päiviä voi olla siellä viikkoja, ennen kuin niitä voidaan purkaa. Eli tämä pandemia on aiheuttanut ongelmia yhteisvaikutuksena muiden asioiden kanssa. Ei löydy henkilöstöä, varusteita tai muita, jolla purkaa tämä tilanne. Kymmeniä isoja konttilaivoja on niin kuin jumiutunut niin kuin satamiin. Ne ei pääse vaan niin kuin purkamaan sitä lasteja. Ja tässä tapauksessa puhutaan, että kontteja on jopa hylätty, kun niitä pitäisi kuljettaa sitten eteenpäin niin kuin Amerikan mantereella. Niitä on jopa hylätty tielle ja muulle vastaaville, koska se maksaa niiden vienti enemmän. Eli tässä on tullut tälle kuljetusketjulle, logistiikalle, hemmetimoinen ongelma. Ja nythän puhutaan siitä, että jopa valtion tasolla puhutaan, että ihmisten kannattaisi ostaa joululahjat nyt, vielä kun voi. Eli tässä on pikkuruinen ongelma tulossa. Tämä on itse asiassa aika hemmetin iso, Yhdysvaltain mantereelle ainakin. Ja tulee takulla heijastumaan myös tännekin tietyllä tavalla. Mutta tässä voidaan pohtia, mitä tarvitaan, että koko mantereen logistiikkaketju alkaa rasittua. Tietysti mä en jaksa uskoa, että siitä tulisi kauhean nälähän tätä muita vastaavaa, mutta voi olla, että iso osa tuotteista alkaa olla vaikeuksia saada. Ja siinä on juttu ainakin joillain paikoilla Yhdysvaltain mantereilla on silleen, että kaupoilla ei olekaan enää niin kuin jotain tiettyjä tuotteita enää saatavilla. Saa nähdä, miten vessapaperille käy. Mutta kun iso osa tuotteista on tuotu muualta joululta kauppaan ja muihin vastaaviin. Ja sitten kun niitä pitäisi raahata maapallon toiselta puolelta, niin kuin Tyynenmeren yli esimerkiksi Kiinasta. Ja nyt kun nämä logistiikkaketjut seisoo, esimerkiksi Kiinassa huomataan, että hei, me tehtaat tuon työtää tavaraa, mutta logistiikkaketjussa on tukos. Tai ahtautuu. Vähän niin kuin lääketieteellisellä termillä. Se ei enää kule siitä. Ja nyt jos siinä menee hirveä määrä tavaraa, kaikkea ei saada, niin se vähän jämähtää niin kuin kiinni, vaikka sitä osa purkautus, mutta kun tilalle tulee enemmän tavaraa, kun sitä saadaan purettua, joo, siinä vaiheessa aletaankin olla ongelmissa. Niin kuin tehtävät, jotka tekee näitä, niin huomaa yllättä, että aha, mihin me näitä laitetaan? Meidän varastot, välivarastot on jo täynnä. Oho. Siinä vaiheessa aletaankin vähän miettiä, että mitäs nyt tehdään. Ja siinä vaiheessa rupeaa yritykset katsomaan, että no, me ei voida tätä tavaraa tehdä, me ei saada sitä minnekään. Kaikki välivarastot ja muut on täynnä. Nyt joudutaan laittamaan hommaa kiinni. Tai niin kuin Yhdysvalloissa sitten, että mistä me saadaan porukkaa, joka tekee tätä. Niin kuin, tässä on nyt niiden logistiikkaketjulle on tullut ongelma. No, nyt täytyy jostain löytää kuljettajia, varusteita ja muita, että saadaan tämä purettua. Tietysti kaikilliset säännökset ja muut vähän, niin kuin, vähän lukitsee tätä tilannetta ikävästi. Eli tässä nyt nähdään aika mielenkiintoisella tavalla, mitä tapahtuu, kun jakelu- ja logistiikkaketjut, kun siinä tulee pieni ongelma tai tukos tähän virtaan. Pieni, nähtävästi Suetsin kanavan Evergiven vai Evergreen, mitä se varustamo tai laiva siinä, tämä olikin alkusoittoa. Nyt me nähdään, mitä tapahtuu, kun ihmiset itse kämmää tämän vähän eri tavalla. Tämä voi olla ensimakua tulevasta, mitä tälle talvelle on tapahtumassa. Mehän nähdään jo nyt Euroopassa se, miten logistiikkaketju energiaan ja kaasun ja kivihiilen ja muun suhteen tulee tapahtumaan. Sitä näkyy jo muuallakin sinänsä. Eli tästä voi tulla aika karu talvi. Tässä kaikki. Jatko.